Moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime videolla jäimme siihen, kun Santtu ja Roope eksyivät autiotalon pihaan. Ovesta tuli silloin ulos vanha setä. Kukakohan hän on? En minä näe tulla sisällä mitään. Tuntuu kuin joku katselisi meitä silti. Ehkä se on vain tämä paikka. Mutta kuka... Oh! Rosvot pelästyvät vanhaa setää. Mitä te nuorukaiset teette täällä tontillani? Tämä on yksityisalue ja te kurkitte täällä sisään. No nyt kun olette täällä, voinko jotenkin auttaa teitä? Anteeksi, me etsimme ystäviämme, he ovat kadonneet. Jaahas, he taitavatkin olla ystävänne, jotka tulivat tänne jo aiemmin. Tulkaa nyt sitten peremmälle tekin. Uskaltaako tuonne mennä? No jos hekin uskalsivat. Terve kaverit, täällä me olemme. No niin, näytätte olevan. Ihan kunnossakin vielä. Juu, ei meillä ole mitään hätää. Mauri auttoi meitä. Hän otti minulta tuon pallon jalasta. Tulkaa vaan sisään. Aui, hän on todella ystävällinen. Hän on vanha merirosvo. Niin, Rene on ihan oikeassa, mutta olen lopettanut ne hommat jo aikapäiviä sitten. Mihinkä se setä meni? Minun on paras vaihtaa vaatteet jo. En enää jaksa olla näissä ranskalaisvaatteissa. Ei ole mukava olo. Onneksi otin nämä rosvovaatteet mukaan. No niin, täältä tullaan. Yritetäänpä saada teidät nyt auki noista kahleista. Tällä moottorisahalla luulisi lähtevän. Me vähän epäilimme, että saatat olla rosvo, koska sinulla oli tuommoinen vaatetus. No se onkin ainut, mitä minusta on rosvona jäljellä. Minä olen nykyään ihan kunnollinen. En enää tee rosvouksia. No niin, lähtihän se. Onneksi minulla oli tämä vekotin, mutta minne se teidän ystävänne muuten meni oikein? Täältä tullaan. Minä kävin vaihtamassa nämä vaatteet ylleni, nyt on paljon mukavampaa. Sattuisiko sinulla muuten olemaan kahvia, nyt tekisi mieli? Ehkä jokin pieni patonkikin maistuisi, mutta kahvikin riittää. Kyllähän minulta löytyy kahvia. Otatteko sitten muutkin kahvia? Minä menen vähän keittelemään. Minulle kyllä maistuisi, Roope sanoo. Selvä. Täältä tulee teille tuolit, ottakaahan. Mauri ojentaa heille tuolit ja menee keittämään kahvia. No niin, täältä tulee. Kenelles maistuu kupponen? Laitoin ihan Reneetä varten kafeoleeta. Seuraavaksi Mauri käy varastossa hakemassa salkun. Mitäköhän siinä on? Hän päättää yllättää rosvot. Hän miettii. Ehkä voisin antaa heille tämän. Mahtavan makuista tämä kafe ole, eikö olekin, Roope? On kyllä. Minulla olisi teille vähän jotain annettavaa. Teillähän ei ole mitään rahaa. Ajattelin vähän, että voisin antaa teille vähän mukaan, että saatte jotain ostaa. Annan nämä sillä ehdolla, että te enää tee typeryyksiä ja ryöstelyitä. Minä olen jo niin vanha, minä voin puhua kokemuksella. Ei kannata ryöstellä ja tehdä tuommoisia rosvouksia. Minulla on teille kyllä toinenkin yllätys. Se on tuossa pihallani. Mitä oikein tarkoitat? Miksi meidän pitäisi lopettaa ryöstely? Mehän olemme rosvoja. No, koska teidän ei enää tarvitsisi paeta poliisia. Minullakin on paljon rauhallisempaa täällä. Katsokaas muuten tuonne. Mitä siellä on? Vanha Mauri Rosvo päättää tarjota vanhaa autoaan heille, mutta sitä vastaan, että he eivät enää tee minkäänlaisia rötöksiä. Onhan se vähän kuluneen näköinen, mutta kyllä se varmaan kelpaa teille. Tehän voitte vaikka kunnostaa sen kuntoon. Tuo vanha kaara on ollut minulla jo monia vuosia, mutta eiköhän siitä olisi jo aika luopua. Rosvot päättävät hyväksyä Maurin tarjouksen. Hei sitten, ja pitäkää huolta autostani. Se on oiva menopeli. Hei hei. Hei vaan, ja nähdään taas. Kiitos avusta. Pysyvätköhän rosvot kaidalla tiellä? Se selviää aikanaan. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas. Moikka!